Ai siis kuvastaa jo. Nääks sä niinku? Nää erotaks sä niinku? Ei vaan pupillia. Niin. Todellakin erotan. Nice. Pää. Onhan tää mikrofoni, koska tässä on erikseen, että pitää laittaa päälle. Okei, on. Jos se on päällä, niin mä duppaan sen jälkikäteen. Morjesta, morjesta! Saanko mä moikata? Moi! Tänään tällä videolla mun kanssa on ihana Elisa Malik. Kiitos. Mä oon nyt täällä Helsingissä Elisan tykönä yötä. Sit mä sain idean, että kun pääsiäinen on tulossa, voitais vähän maistella pääsiäismunia. Mun ei siis just nyt tekis mieli syödä suklaata. Ei munkaan hirveästi. Mä niinku uhraudun nyt ihan teidän takia. Nyt ei oo mämmiä tällä videolla, mutta mulla on tämmönen kuitti, jossa lukee kaikkien suklaamunien hinnat. Ja mulla meni yhteensä näihin 27 euroa. Mutta mä ostin myös vähän kokista ja irtosnäksää ja... Tehdäänkö sillä, että jos tää video saa tietyn määrän tykkäyksiä, niin me syödään yhdessä mämmiä? Se on hyvä? Ei, mutta mä pelkään mämmiä. Mä oon siis varmaan elämäni aikana 2 kertaa maistanut mämmiä ja muistan, että meinas laatta lentää, joten niinku, mikä on iso määrä tykkäyksiä? 8000. Otetaanko me riski? Joo, otetaan. Jos tulee 8000 tykkäystä tälle videolle, niin me luvataan maistaa Elisan kanssa mämmiä yhdessä. Tiedänkö sä, mitä mämmi meinaa? Mämmi. Jotain huumeita. Tai onks mämmin joku nimitys huumeille? Joo. No kumpaa me ollaan nyt siinä kokeilemassa? Kellohan siis tällä hetkellä varmaan 1 yöllä. Jos meidän huumoritaso on niinku 0-5, niin syyttäkää kelloa. Tehdäänkö silleen, että sä saat täältä kassista nostaa, tiedätkö? Isoimman munan. Okei, heitä oikeesti iso. Oi, My Little Pony! Suklaamunat on niin jotenkin eksoottisia. Siinä on Pinky Pie. Tää on mun lemppari. Mua vähän jänskättää, mutta mulla on oikeesti ihan... Hei, kato, siinä on tähtiä. Tähtimuna. Noniin. Chin. Chin. Aika sellaan perussuklaata. Tää suklaa on 3,5/5 mun mielestä. Mä sanoisin kyllä ehkä 3/5. Mikä se on? En mä tiedä, joku TV. My Little Pony, tämmönen parrahässäkkä jutska. Siis kato, tää pitää laittaa sit siihen. Ei vielä. Ei, kato, se tulee tänne väliin. Ei kun se on albumi, kato. Ota se pois se väliin. Ei, mä haluan, että sä laitat mun kuvan tohon. Rikoinko mä sen? Siis et sä osaa. Poikki! Mä otan täältä jonkun hienon munan. Iso muna tuli taas, kato. Siis tää on tällainen rähinämuna. Tää on mun tosi hauska tää vuosi tässä. Mä otin tän sen takia, kun tää oli kaikista myös söpöimmän värinen. Mun mielestä on muna maistuu ihan sama kuin tuo äsken. Tässä on ehkä vähän sokerisempi maku. Eikö tää samalta firmalta? Joten luultavasti nämä munat on saman makuisia. No maistetaan tätä äskeistä vielä. Ei nää saman makuisia. Tää lähinnä muna on paljon makeempaa. Okei, okay, sä olit oikeas. Mä tykkäsin enemmän tosta My Little Ponysta, koska tää on oikeesti tosi äklömakeeta mun mielestä. Mä sanon tälle 2,5/5. Mikä siellä on se lelu? Avaimen perä! Mä tykkään niistä. Mun joo, mä oon tällainen tylsä ja sanon 3/5. Okei, mä valitsen nyt tätä. Et sä voi kurkia sinne samalla! Eikö tää niin ylhäällä? Tää näyttää ihan tyhmältä. Okei, mä otan nyt pienen, koska ei nyt pieniä voi syrjiä. Rölli yllätysmuna. No on niin oikeesti mun lapsuudesta tuttuja. Joo, tää on. Aika haluut ihan tää suusta suulle. Mä sanotaan, että mun makunystyröissä on joku vika, kun mä maistan kaiken samana. Tää on mun mielestä noitten kahden välimaasto. Hei, tää on, teet se mikä on jo. Joo, joo! Tää näyttää vähän makaruunilta sellaiselta. Makarons. Onko se makarons ees, mutta... Ei. Hei. Mut mitä arvosanaa alat nyt röllimunalle? Mä annan 3. 3,1/5. Okei, kattokaa. Whee! No niin. Älä kurkkaa. Shimmershine. Siis tää on varmaan ehkä joku lastenohjelma. Oh, tässä on valkosuklaata. Tapio ja minä. Siis mä just tänään mietin junassa itse asiassa, että minkä takia yhtään pääsiäismunaa jotain pelkkää valkosuklaata. Tää on vähän mauton mun mielestä valkosuklaaksi. On tää silti muist hyvä. Tosi makeeta maitosuklaata. Tosi maidolta maistuu. Kai valkosuklaassakin on maitoa. Tää on valkoisen väristä joku toinen. Kommentoi, mitä te ette tiedä? Mä sanon tälle 3/5. Tää on kiva, että tässä on tätä valkosuklaatakin. Mä sanon 3,5. Oho! Häh, mikä tää on? Tässä on niinku monta osaa. Okei, Mandi, tee sä. Jos sä et osaa, niin luuletko, että mä osaan? Mä haluan Kindermuna, onks tää? Ei. Fan, Pitbull, Patril. Mä luulen, että toi on ryhmähau. Onks sekin valkosuklaata? Ei, Sä annat mulle foliota suuhun, kato. No tää maistuu kyllä mun mielestä samalta. Mut hyvää tää on. Mä en muista enää, mitä mä sanoin äskeiselle. Mä vaan 3/5. Mä sanoin 3,5/5. Katotaan lelut. Ei. Onks tää joo joo? Aioks sä mennä virpoa tänä vuonna? Joo, 23-vuotiaan meidän virpoa. Mä oikeesti kelasin, että mä haluaisin mennä tänä vuonna. Jos mulla olisi joku tuttu, joka olisi nuori, niin mä menisin sen kanssa. Sit mä vaan varastaisin ne kaikki. Anna, kun mä odotan 9 kuukautta, niin mä annan sulle syyn, miksi mennä. Mulla on myös oikeesti tulla itku. Mä luulin hetken, että sä oot. Luuleksä, että mä niinku antaisin tällaisen hienon momentin sun videolle? Mä oon video ollut sillä, että mun ei tee mieli suklaa. Nuoleen mun sormiin. Oi, tätä mä oon ottanut ihan sikana. Marabuun tämmönen Oreo täyte suklaamuna. Oh, täällä on 4! Oh, täällä on lusikat! Plussaa tästä ulkonäöstä. Tää on tämmönen vähän erikoisen näköinen. Katso.
takaa. Ei vitsi, mä tykkään tästä ideasta. Mä sanoisin 4. Mun mielestä on ihan sika hyvää. 5/5. Hei, meidän pizza. Pizza! A few moments later. Siis sä kulkit sen samalla, kun sä kaivat sitä. Joo, mä haluan tätä. No kyllä mä voin olla sillä. Oi, mitä se sieltä tuli? Dip eggs. Tääkin näyttää semmoselta niinku suklaamunalta, jonka sisällä on täytettä. Tällaista suklaa hössömössöä. Okei, mä sanon tälle 4. Maistuu vaan mousselta tää. Jotenkin ehkä tasapaksumpaa. Mä sanon tälle 3.5/5, koska tässäkin on se hauska idea ja näin, mutta jotenkin mä en syty tälle etenkään ton Oreon jälkeen. Jos taas on eka muna, mitä me oltais kokeiltu. Ja sitten Oreo. Niin. Mun vuki. Mr. Magic Surprise. Tää on tosi ruman näköinen tää paperi. Haisee ilmapallolle. Haiseeks on ilmapallot suklaalta? Tää maistuu oikeestaan 2/5. Mä sanon kans 2/5. Mä hakkaisin sen pääseen kuku, joka tois mulle tämmösiä munia. Nyt mun vuki avata. Ei, mä en oo kertaakaan avata. Samaa kakkaa, mitä me saatiin aikaisemmin. Me ei osattu koota. Lelu on huono, jos siinä on yli 2 osaa, koska mun ymmärrys loppuu siihen. Mikä on sun lempimuumihahmo? Lipsu! Pikkumy! Lipsu! Se on Pikkumy! Just sanoi, että se on mun leppari! Sä, mikä tää on? Hanaalitoppi. Mä en tiedä, mitä sun yöpöydän laatikosta löytyy, mutta toivon, että ei mitään muumiteemasta ainakaan. Kuinka ihanaa! Tää on niin söpö, kato! Mitä sä teet tuolla? No just sä sanoit sen tässä aikaisemmin. Okei, tää suklaa oli mun mielestä perussuklaata. 2.5/5. 3/5. Kaikkien rakastamaa ja tuttu Kinder. 5/5. Kinder ei koskaan petä. Kinder on... Mun mielestä tää on 5/5. Katos, se on liila delfiini. Transformers Robots. R. Onks sulla liian lyhyt kieli vai? Onks toi maksimi, mitä sä saat? Sulla on kyllä. Miten sulla on noin? Mulla hiton iso kieli. Swipeaan. Kans valkosuklaat. Eli tää on sama kuin noin 2 muuta tuolla. Mä en edes jaksa oikeesti maistaa tätä suklaata. Joo, en mäkään. Voidaanko vaan katsoa täältä? Mä en tykkää Transformereista. Suppari! Se on suppari. Tää on oikeesti kiva lelu. Silloin kun mä olin pieni, niin näitä suppareita kerättiin. Mä otan tämmösen ison taas. Noidan yllätys. Mun ei yhtään tee enää mieli. Tää on kaikista pahinta suklaata. Domino peli. Miten sä pelaat dominoa? Siis siinä on joku idea, mutta mä en oo ikinä tajunnut sitä. Mut oikeestaan suklaa tulee niin korvista ulos, että mä en pysty enää syömään. Mä kuolen. Me tiedetään, täällä on vielä Mignoni. Okei. Okay. Ai! Sattu! Ai. Au! Suomessa käsin tehty klassikko jo vuodesta 1896. Ei, mä syön tän jo. Ah, syö vaan. Siinä on niinku kananmunan kuorea. Mä tykkään tästä. Tää on hauska idea. 5/5. Mä tykkään myös tosta mausta. Se on erikoinen. Mun mielestä tää on 6/5. Tää on kyllä tosi sillä... 6/5. Tälle annan kyllä uploadit. Aputaan please mun kanssa. Tää on muuten vähän hakmailla. Eli yhteenveto, mä tykkäsin tosta Mignomunasta eniten, Kinder ja sitten Oreo. Kaikki muut oli ihan samaa, mutta tulipahan ainakin nyt syötä suklaata, mutta ei varmaan tarvi enää pääsiäisenä syödä yhtään enempää. Kommento ihmeessä alas, että mitkä on sun lempi näitä pääsiäismunia. Mut kiitos kun olit tällä videolla. Muistakaa tilata myös Elisan molemmat kanavat. Mut kiitos kun katsoit videon, toivottavasti tykkäsit. Muista painaa peukut ylös ja kaikkea hyvää pääsiäistä ja jou jou jou, moikka!